Joo, se on riski. Ei grönui. Vittu se on PPS on, siellä näkyy hattu. Älä vittu tuu mun eteen kukaan mun vieressä. Ei maihin vaan sirpalit lentää. Joo mä vittu. Ei vittu ylhäältä tulee vain. Ylhäältä tulee. PPS on laulaa. PPS on laulaa maihin. Jerry varovaisesti siellä. Muistakaa, että se joka saa osuman tässä näin sit, niin se haavoittuu. Se on vielä ambush päällä. Talvi, älä raiskaa tota liiket jatkos näin paljon. Toi on spessuliike, special forces. Sä voit pari kertaa maks. Mut joo Jerry, hei, siinä niin kello 12. Siinä oli vielä. Mites se peräs oleva kontakti? Te... Kattokaa vielä sinne, niin mä kato